Peruspowerin toimitusjohtaja Kari Tuomala, yhtiönne raportoi tänään vuoden 2021 tilinpäätöstiedotteen. Liikevaihto kasvoi toisella vuosipuoliskolla 132%. Miten tällaisiin kasvulukuihin päästi? Kiitos Pauli. Tosiaankin niin vähän niin kuin meidän otsikon mukaisesti, niin vahva odotusten mukainen kasvu. Mun on pakko referoida Inderesin tekemää videohaastattelua puoli vuotta sitten, jolloin Werneri otsikoi sen, että loppuvuonna saa huhkia. Nyt tässä kävi niin, että todellakin huhkittiin, ja siitähän tuli meille niin kuin firman sisäinen slogan myöskin. Eli siinä mielessä niin toi loppusyksy oli työntäyteinen, mutta se oli myöskin onnistunut. Ja tämä kasvu tuli hyvin pitkälti tästä meidän teollisuussegmentin sähkönlaaturatkaisuissa, missä toimitettiin niin kuin merkittäviä kokonaisuuksia meidän integraattoripartnereille, ja sitten vietiin eteenpäin näitä meidän sähkövarastoprojekteja. Tämä S-ryhmä saatiin niin kuin maaliin kokonaisuudessaan, ja Elenia Fortum-hanke eteni, ja sitten tämä meidän niin kuin perusliiketoiminta tämän aktiivisuodattimen myynnissä jakelukanavan kautta, niin siinä onnistuttiin tasaisen hyvin niin kuin parantaa juoksua. Siinä oikeastaan ne onnistumiset oli jo päällä niin kuin alkuvuodessa, että tämä loppukiihdytys tuli sitten se tuli odotusten mukaan, mutta toi, kyllä siinä tekemistä oli. Vahvasta kasvusta huolimatta teidän toisen vuosipuoliskon suhteellinen kannattavuusmarginaali laski hieman vertailukaudesta. Mitä tässä oli taustalla? No kyllä siinä oli taustalla sitä, että tavallaan mitä sijoittajatkin varmaan katsoi ja mietti, että okei, meillä on pitkä tilauskanta silloin vuoden alussa, ja meillähän oli aika pitkälle lukkoon lyötyjä nämä meidän valtaosa meidän sopimuksista, ja se vaikka oli tiedossa sitten jo niin kuin siinä H1:llä, että komponenttipula niin kuin tulee niin kuin vaikuttamaan, niin se oikeasti me oltiin hyvin pitkälle varauduttu siihen, mutta sitten se rupesi oikeastaan loppua kohden niin naru kiristymään, ja siinä tuli kustannuksiin ylityksiä sitten sen vuoksi, että emme pystytty siirtämään mitään kiinteähintaisia sopimuksia ja niihin tulleita niin kuin kustannusylityksiä sitten niin kuin kaikkia asiakkaille, tai aika vähänkin pystyttiin siirtämään niitä asiakkaille. Toki sitten siinä bisneksessä, mitä tehtiin sitten niin kuin viimeisellä kvartaalilla, niin pystyttiin jo huomioimaan se, että vaikka esimerkiksi kuparin hinnassa ja tietyissä elektroniikkakomponenteissa oli ihan merkittäviä kustannusnousuja. Te annoitte vuodelle 2022 melko lavean ohjeistuksen, jonka mukaan liikevaihto kasvaa ja käyttökate on positiivinen. Mitä tämän ohjeistuksen taustalla on? No siinä on oikeastaan, me annettiin sen niin kuin laveana sen vuoksi, että haluttiin kuitenkin antaa ohjeistus ja kertoa, että mikä on yhtiön suunta. Sitä meidän niin kuin näkymää niin kuin sumentaa, ei pelkästään tämä komponenttien kustannusnousu, sitä pystyy aina arvioimaan, mutta sitten on ihan kriittisiä komponentteja, joiden se näkymä, vaikka sitä etukäteen yrittää selvittää, niin se on oikeastaan joitain kuukausia, 3-4 kuukautta, 5 kuukautta eteenpäin, ja nämä alihankintaketjut on pitkiä, että vaikka meidän toimittaja takaa meille, niin he eivät ole varmoja, saako he heidän komponenttitoimittajalta, ja sitten se saattaa se ketju päätyä johonkin euron komponenttiin, joka sitten niin kuin puuttuu, ja sitten ketju palaa. Et meillä on tämmöistä niin kuin epäselvää tai hiukan sumeita sen näkymä, ja haluttiin antaa mieluummin varovainen ohjeistus kuin sitten antaa ymmärtää jotain sellaista, mitä me tiedetään nyt, että meillä ei ole faktoja niin kuin taustalla ja ei edes niin kuin riittävän hyvää arvausta. Joo. Tuolla sähkölaaturatkaisujen markkinalla olette saaneet viime aikoina merkittäviä uusia tilauksia, niin mitä toimenpiteitä te olette itse tehneet tämän liiketoiminnan kasvattamiseksi, ja toisaalta mikä on markkinasyklin rooli tässä positiivisessa kehityksessä? No
tämä markkinahan on syklistä. Me uskotaan, että se on, tässä on niin kuin tämmöinen positiivinen sykli, mutta se on vasta niin kuin alussa. Että sillä on varmaan merkitystä, että me ollaan saatu enemmän kyselyjä, joka kertoisi siitä, että markkina on vireä. Mutta tuossa oli taustalla oli myöskin pitkä aika hiljaista aikaa, jolloin me myöskin onnistuttiin aika hyvin. Että mä sanoisin näin, että tässä on meidän myynti tehnyt niin kuin todella kovaa työtä, ja me ollaan päästy mukaan sellaisille markkinoille, missä ei olla aikaisemmin oltu. Että esimerkiksi tämä Yhdysvaltoihin tehty Statcom-kauppa, niin se oli kyllä myönteinen yllätys meille itsellemmekin, että me pystyttiin murtautumaan sinne Pohjois-Amerikan markkinalle näin hyvin, ja se oli ehkä tässä niin kuin tämän H2-periodin ehkä merkittävin niin kuin onnistuminen. Te olette viime vuosina onnistunut hankkimaan myös useita sähkövarastoasiakkuuksia, mutta aivan tässä niin kuin, ehkä viimeisen puolen vuoden aikana tällä rintamalla on ollut nyt hiljaisempaa, niin millä toimenpiteillä pyritte kuitenkin jatkamaan kasvua tässä sähkövarastosegmentissä? Joo, se siinä on aina se, että on olemassa se työ ja aktiviteetti, mitä tehdään, ja sitten on niin kuin tulokset. Ja aina niillä, joskus se niiden takaisin kytkennässä on viivettä, ja nyt meillä kävi niin, että onnistumiset ensimmäisellä vuosipuoliskolla, ja vaikka, niin kuin, vaikka työskenneltiin minusta niin kuin kovempaa ja laadukkaammin, niin silti että mihin me satsasimme, niin eivät menneet joko päätökseen tai meidän kannalta sitten niin kuin myönteiseen päätökseen. Ja mä oon kyllä luottavainen sen suhteen, että se markkina sinällänsä niin kuin kehittyy edelleen erittäin myönteisesti, ja sinne tulee niin kuin meille soveltuvia segmenttejä, missä sitten nämä meidän vahvuudet saadaan esille, ja sitä kautta sitten kauppaa myöskin. Loppuun vielä kysymys liittyen organisaation resurssien kehittämiseen. Teidän henkilöstölukumäärä kasvoi nyt viime vuoden aikana noin 20%, niin mille osa-alueelle tarvitte edelleen rekrytointia, ja vieläkö noin nykyiset tuotannon toimitilat on riittävän kokoiset? Jos tätä saa käyttää rekrytointimainoskanavana myöskin, niin me tullaan rekrytoimaan nyt tänä lähitulevaisuudessa, ja meillä on päälläkin, niin me vahvistetaan meidän niin kuin toimitusprosesseja erityisesti tämän projektoinnin osalta, mikä kohdistuu meidän systeemituotteisiin. Me myöskin tullaan rekrytoimaan meidän tähän tuotemyyntiin, eli myynti on semmoinen keskeinen rekrytointialue. Meillä aloittaa ensi viikolla meidän strategian mukaisesti, niin lähdetään hakemaan uutta markkinasegmenttiä sähkövarastoista, missä me tarjotaan myöskin rahoituspalveluja mukaan. Ja tässä sanotaan näin, että me tullaan kyllä niin kuin rekrytoimaan vahvasti 2022 ja saamaan sitä kautta niin kuin lisää toimituskykyä, suorituskykyä. Että uskoisin, että me ylitetään tämä niin kuin 20%, mikä tapahtui tänä vuonna. Ja sanoisin vielä sen, että sehän johtaa sitten siihen, että tilat ei riitä. Ja meillä on tässä niin kuin sanotaan näin, että meillä on selvitykset käynnissä uusista toimitiloista, esiselvityksiä. Meillä on siinä asiantuntijat niin kuin laatimassa sitä, ja tulemme, niin kuin, uskaltaisin sanoa, että 2023 vuonna niin meillä täytyy olla niin kuin uudet tilat, tai olemme uusissa tiloissa, jotka mahdollistaa sitten niin kuin kasvua. Nykyisissä tiloissa voidaan jatkaa niin kuin erityisjärjestelyyn kyllä, mutta tähän meidän strategian mukaiseen kasvuun niin sit tarvitaan niin kuin lisää tilaa, se on aika selvä. Aivan. Kiitokset haastattelusta, Kari Tuomala.